Hyvää huomenta. Tämä on toinen päivä 12. Me ollaan lähdössä studiolle. Mennään tällä kertaa Nordic Audio Labsille. Rummut äänittään. Ja kuten huomaatte, mulla on täällä auto aika turvoksissa. Turvoksissa koko paikka. Kaikki tilaan käytetty. Juhun pitäisi vielä istua tohon. Sen lisäksi, että auto on turvoksissa, niin myös miehet on turvoksissa, joten katsotaan mitä tässä tulee. Terve, terve. Onko se kertoa mulle vähän, missä me ollaan? Tai meillä? Me ollaan Karpperössä. Täällä studiolla. Täällä mä rupean tänään äänittää rumpuja kohta. Meitähän se rumpali lähti, niin mä soittin sitten, että mä äänitän nyt rummut. Niin, onko sä soitellut sitä aiemmin rumpuja paljon? Kyllä mä aika paljon, että mä ostin tässä eilen nää. Joo. Vähän kattelin biisejä, niin noniin. Kyllä ne menee. Ja väärä. Oikein pullan tuoksusta huomenta kaikille. Nyt on 3.12. Mä oon justin lähdössä ajeleen studiolle. En saatiin rummut purkkiin. Hyvä Jere! Tänään äänitään kitaroita, komppikitaroita. Ja varmaan jotain muitakin kitaroita. Sitten me viritetään. Onko se vaan tosta vasemmalta? No. Ehkä. Minä tiedän, pää vääntelen niitä. Koska nyt on kumminkin semmonen tempo, missä pystyy soittamaan. Niin, no joo. Niin, ja siis sehän ei meitä sillä lailla kiinnosta, että pystytkö soittamaan vai et, mutta... Saa vaan soita! Soita! Olkoon, että se testi ottaa. En oo kyllä hetkeä, kun kuulut noin varmaan, että komppikin tähän soittaa. Joo, kiitos. Ja meikä painaa neljä. Sillä on stemmareita tonne toiselle. Sillä on stemmareita tonne toiselle. Ai toi. Katki se vaan, laita menemään. Osaaks tuo soittaa? No ei. No antakaa mä soittaa. Mä soitin huonosti sen viimeisen sen tehtyä, kun mä puhuin siinä. Nyt se on kerran siellä. Mutta se ei ole kauhean hyvä. Hä? Samulille terveisiä.
Yllättävän hyvin soitat kitaraa sen verhommasiksi. Niin. Mm-hmm. Kiitos. Ole hyvä. Teekö toi korsi? Onko siinä sitä? Tuo oli vähän eri. No. Tää on taas korsi. Siinä on pysyy kokoinen A-ääni siinä kertsissä. Mm-hmm. Että jos sen haluaa jollakin, niin kuin, koska se helmet soi yksin aina kertsissä jollain. Joo. Ei kai siinä muuta. Hello! Nyt on maanantai 8. päivä joulukuuta. Ja meillä on ollut nyt viikonloppu taukoa äänityksistä. Ja nyt ollaan lähes jatkaan. Tänään äänitellään bassoja. Ja laulut. Ja yksi mun kitarasoolo. Yeah, mennä! Jos sä haluat soittaa sormilla jotain, niin tää kertoo sun. Hyvä! Ilman blekua. Voi vittu! Pitääkö mä... Hei, jos mä pidän sitä. Mihinkä mä laitan? Mihinkä mä laitan? Onnistuit jossakin. Tätä nauratte siellä. Asia kunnossa. Se ei ole valitettavasti vaikeaa, vaan se pitäisi olla vaikeaa. Vedetäänpä se uusiksi. Pirun vaikeaa nieltämään. Juossa mun marraskuun, sinä heräsit. Et tullut katsomaan, jäi yksin.
Jos olenkin nähnyt vain unta. Ai ylöspäin tosta. Olenkin nähnyt vain... Noinko? Okei. Okay. Jos olenkin nähnyt vain unta. Jäytä ihmä kai sanoja, joita ei ymmärrä maalikot. Se on nyt karannu! Se oli se... Valokuvat suorassa. Valokuvat suorassa! Suoras! Vittu taas! Voi juu! Se kun se vaihtoi se tau siinä. Eikö kun sillä R-llä pitää aloittaa sellainen? Hyvää huomenta! Kello on 11 pian. Mä oon just lähdössä hakemaan Jarkkoa. Me mennään laulaan stemmoja. Pääs Jarkko laulaa stemmoja. Tänään miksailut, huomenna vissiin masteroinnit. Se on siinä. Vannoin vielä vartti sitten. Kannatellen koko maailma. Kannatellen koko maailma. Kyllä me kaikki laitetaan. Varmaan laita oikeasti.